Ja morjes! Tänään on tulossa Vaisalan videon osa 2 ja siellä on tuotteena muun muassa painilman kosteussisältöön eli kastepisteisiin liittyviä tuotteita. Hyvä, tuu mukaan ja mennään katsomaan. Enemmän niin kuin farmaseuttiseen tarpeeseen, eli lääketehtaat voi käyttää tämmöisiä langattomiakin lähettimiä, missä sitten siirretään tämä tieto tämmöiselle hubille, joka kerää sen datan talteen. Eli näitä sanotaan datalokkereiksi. Okei. Joo. Mikäs tää oli sitten nimeltäs tää? Ootas mä katon mikä tää on. RFL 100, joo niin oli. No niin, kätevä kiintostapa. Joo. No mitäs nyt ollaan? Nyt on Indigo 80, se on mulla jo tuttu tuote, joka itsekin käytän sitä painilman kosteus kastepistemittauksia, mutta mitäs muuta Indigo? Tässä on nyt sitten hiilidioksidimittauksia, eli jos tähän hönkäsee, niin kohta pitäisi lukema nousta. En tiedä miten tämä on säädetty. No niin, nousihan se siinä aika nopeastikin. Alkoi niin kuin nousee vähän liiankin korkeaksi toi lukema. Tämä on hyvä ilmanvaihdon tämmöisissä mittauksissa. Joo. Eikö jotain ilmanvaihtoa ihan ohjataankin sen perusteella, että mikä on hiilidioksidipitoisuus? Tämä ilmanvaihtoa sitten tehostetaan, jos se hiilidioksidipitoisuus on liian korkea? Joo, kyllä näin on. Eli sitten pystytään, jos huoneessa ei ole ketään paikalla, niin miksi sitten turhaa lämmintä ilmaa nyt talvella Suomessakin puskee ulos, niin silloin ei tarvita ilmanvaihtoa niin kovasti, kun ei ole ihmisiä paikalla, mutta sitten hiilidioksidi kertoo, että nyt on ihmisiä paikalla, niin täytyy silloin lisätä tuuletusta. Eli toi on tosi hyvä. Samissa ei ollut hiilidioksidia riittävästi. Mitäs täällä on? Tässä on sitten vähän tämmöisiä erilaisia, nämä on enemmän tuonne taloautomaatioon suunnattuja HMT 120 lähetin. Tässä on toi kosteus-lämpötilamittapää, sitten tässä on ihan tämmöinen seinä. Lähetin näitähän näkee tuolla vaikka kauppakeskuksissa tai hotelleissa tai muissa tämmöisissä julkisissa tiloissa. Ja tässä on sitten kanavalähetin, eli tämä on nyt ajateltu, että tämä on niinku kanavan kyljessä. Siellä on sitten pitkä piippu, mikä mittaa sieltä ilmavirrasta. Ja tuossa on sitten tommonen seinälähetin.